koulutuskuntayhtymästä meille täällä Fykissä jo varsin tuttu henkilö Hanna Sekara, joka toimii siellä työelämäkoordinaattorina. Ja sitten meillä on HAMKista tulossa puhumaan harjoitteluvastaava Johanna Salmia, joka on myös lehtorina siinä biotalouden insinööriohjelmassa. Ja viimeisenä kuullaan vielä tämmöinen opiskelijan näkökulma tähän meidän ikään kuin oppilaitosten ja yrittäjien yhteistyöhön. Toivottavasti saataisiin nyt semmoista vilkasta keskustelua aikaan, että meillä tosiaan nämä aamukahvit on alkanut silloin maaliskuussa 27.3., kun koronan takia mietittiin, että miten voidaan näitä meidän paikan päällä tehtäviä tapahtumia korvata, ja valitettavasti ollaan siinä tilanteessa, että edelleenkään ei ihan kasvotusten uskalleta näin tämmöisiä tapahtumia järjestää, mutta toivottavasti siihenkin sitten päästäisiin. Todennäköisesti meidän seuraavat aamukahvit vielä, jotka on 4.12., niin pidetään edelleen etänä, että me sitten infoamme eri kanavista sekä Fykin että yrittäjien kautta, kun tilanne muuttuu jossain vaiheessa. Ensi kerralla meillä on aiheena erityyppisiä asioita kustannustuista, julkisista hankinnoista ja lakipalveluista. Katsotaan, minkälainen ohjelma siihen tulee, sekin sitten myöhemmin informoidaan, mutta pistäkää päivämäärä 4.12. jo sinne kalentereihin valmiiksi. Ja oikeastaan Henri voisi sieltä tekniseltä puolelta nyt antaa vielä pienen muistutuksen näistä meidän järjestelyistä ja muista jutuista, niin sen jälkeen päästetään toi Hanna ääneen. No niin, huomenta kaikille. Eli ihan perusjuttuja, muistetaan pitää mikrofonit kiinni, jos ei ole puheenvuoroa. Puheenvuoron voi pyytää rohkeasti käsi ylös -merkillä tai chatissa kirjoittamalla. Hyvä. Ja sitten me tehdään jo niitä tutuksi tulleita mentikysymyksiä pari tässä matkan varrella, eli chattiin tulee linkit siinä esitysten aikana, niin sinne voisit käydä jo vastailemassa siinä kun ehtii, ja sitten käydään ne tulokset läpi Riihimäen Riikan toimesta tuossa esitysten välillä. Ei muuta, hei Hanna, otatko sieltä puheenvuoron ja kaappauksen näytölle, niin saat oman esityksesi käyntiin. Ole hyvä. Kiitos. Otan kaappauksen käyntiin. Noin. Elikkä meillä oli tänään aiheena opiskelijat työelämässä meiltä LHKK:n puolelta, ja mun nimi on Hanna Sekara ja mä olen työelämäkoordinaattorina tuolla Lounais-Hämeen koulutuskuntayhtymässä. Ja meillä on siellä siis Forssan ammatti-instituutti sekä Faktia Oy, ketkä näitä ammatillisia koulutuksia järjestää. Ja ensimmäiseksi mulla on tässä 3 teemaa, mitä mä haluaisin nyt käydä läpi. Eli erilaiset opiskelijat ja heidän erilaiset tavoitteet. Tämä oli silloin, kun pyysitte tätä puheenvuoroa, niin oli mun mielestä tosi hyvä kysymys ja aihe, että sinne yritysten suuntaan, että kun tulee paljon erilaisia opiskelijoita kysymään harjoittelupaikkoja ja sitten heillä on tosi erilaisia tavoitteita, niin käydään läpi sitä kokonaisuutta, että mitä kaikkia opiskelijoita tällä seudulla liikkuu. Ja sitten toiseksi katsotaan, miten koulutussopimus eroaa oppisopimuksesta, ja vähän puhutaan siitä, että millä tavalla ne sopimukset on nykyään joustavampia kuin ehkä aikaisemmin. Ja sitten 3. teemana on tämmöinen yhteistyöstä vastavuoroiseen kumppanuuteen. Se ei tarkoita mitenkään väheksyvästi sitä, että yhteistyö olisi jotenkin huonoa tai se olisi huono sana. Yhteistyö on oikein jees, mutta me päästään vielä pidemmälle meidän kaikkien tavoitteissa, jos me pystytään vielä vastavuoroisemmin toimia kumppaneina. Eli aihe 1. Erilaiset opiskelijat ja erilaiset tavoitteet. Mä olen laittanut tähän vasemmalle tämmöisiä pampuloita, ja nämä kuvaa nyt niitä erilaisia opiskelijaryhmiä, mitä tällä seudulla liikkuu. Ja tässä oikealla puolella on sitten tavallaan kuvattu se työelämässä tapahtuva osaamisen kehittäminen ja vähän näitä nimikkeitä, että millä tavalla he sitten tulee sinne työelämään. Ja isompana pampulona
ylhäällä on tutkinto-opiskelijat, joilla on sitten tietenkin ne ammatilliset tutkintotavoitteet. Meillä on perustutkinto-opiskelijoita, ammattitutkinto- ja erikoisammattitutkinto-opiskelijoita. Ja yli 1000 henkeä on vuosittain niitä suorittamassa, niin siinä riittää myös työelämässä tapahtuvaa oppimista ihan riittävästi. Sitten meillä on myös työvoimakoulutusopiskelijoita. Heitä tulee ihan tiettyihin räätälöityihin koulutuksiin tai sitten voi tulla tutkintotavoitteisiin työvoimakoulutuksiin, jolloin heillä on myös samat ammattitaitovaatimukset ja ne tavoitteet sieltä tutkinnon perusteista. Ja sitten tämä on sitä työelämässä oppimista, työelämässä oppimisen jakso, työharjoittelu, työssä oppiminen, sillä on rakkaalla lapsella monta nimeä. Ja sitten meillä on kotoutumiskoulutuksen opiskelijoita, eli henkilöitä, ketkä ovat muuttaneet Suomeen ja ovat siinä vaiheessa, että opiskelevat meidän kulttuuria, meidän kieltä, miten täällä tavallaan tullaan toimeen ja mistä löydetään töitä, miten päästäisiin osaksi suomalaista yhteiskuntaa. Ja heillä ei ole siinä minkäänlaisia ammatillisia tutkintotavoitteita, vaan tavoitteena on saavuttaa sellaiset kielelliset valmiudet, jotta voi tässä arkielämässä ja työelämässä toimia. Ja kun he tulevat yritykseen, he hakevat työharjoittelupaikkaa ja siellä ei ole minkäänlaisia ammatillisia tavoitteita, vaan se tavoite sillä harjoittelujaksolla on suomenkielinen puhuminen suomenkielisessä ympäristössä. Ja toki me aina toivotaan, että he löytäisivät sellaisen paikan sellaisesta yrityksestä, mikä työ heitä kiinnostaa, mutta toki se suomen kielen puhuminen on se tärkein asia. Ja jos he pyytää vaikka työharjoittelupaikkaa, niin varsinaisesti sillä työtehtävällä ei ole niin väliä, kunhan pääsee niin kuin osaksi sitä yhteisöä. Ja sitten meillä on vielä tämmöisiä ihania lyhenteitä. Meillä on Valma-opiskelijat ja Telma-opiskelijat. Eli Valma on tämmöistä ammatilliseen tutkintoon valmentautumista ja Telma on sitten työhön ja itsenäiseen elämään valmentavaa koulutusta. Tätä Valma-koulutusta meillä järjestetään siellä FAIssa ja sitten taas Telma-koulutusta järjestää Kiipulan ammattiopisto, mutta myös siellä samalla kampuksella, missä FAI toimii. Ja heidän tavoitteet tässä työpaikalla oppimisessa liittyy ihan suoraan näihin heidän tavoitteisiin, eli heidän tavoitteita on enemmänkin sitten se joko opiskeluvalmiuksien vahvistaminen ja sitten hankkii tietoa työelämästä, että millaisia erilaisia aloja olisi olemassa, jotta he sitten voisi valita oikean alan ja sitten jatkossa lähteä opiskelemaan. Ja Telma taas on sitten tämmöistä itsenäisen elämän opiskelua, eli tässä on sitten taustalla joku sairaus tai vamma tai muuten, miksi he tarvitsevat erityistä tukea, nämä opiskelijat. Ja he sitten kuitenkin myös kaikissa opiskelussa meillä nykyään on se työelämä näkökulma mukana, joten siksi heilläkin on tämä työelämään valmentautuminen ja sitten myös näillä Valma-opiskelijoilla on se, että he etsivät sitä oikeaa alaa ja vähän hankkii tietoa työelämästä ja osaa ottaa vastaan sitä ohjausta ja palautetta. Eli tosi erinäköisiä ja eri tavoitteilla olevia opiskelijaryhmiä meillä liikkuu täällä yrityksissä. Ja se on aina tärkeää sitten, kun teiltä kysytään sitä harjoittelupaikkaa, että tiedetään sitten, että mistä opiskelusta puhutaan, jotta voidaan miettiä, että mitä ne tavoitteet siellä työelämässä on. Ja sitten meidän toisena aiheena oli nämä joustavat sopimukset. Eli tässä on nyt nostettu nämä koulutussopimus ja oppisopimus. Eli tässä me puhutaan nyt sitten näistä tutkinto-opiskelijoista, jotka opiskelevat ammattiin, eli perustutkinto, ammattitutkinto tai erikoisammattitutkinto. Niissä yhtäläisyyksiä on se, että on tämä HOKS, eli henkilökohtaisen osaamisen kehittämisen suunnitelma, johon kirjataan ne tavoitteet,
ihan siitä koko opiskelusta, mutta myös sitten tähän työelämässä tapahtuvaan oppimiseen liittyen kirjataan tavoitteet, kuinka kauan se kestää, kuinka monta tuntia ollaan työpaikalla. Ja sitten myös tämä ohjaus on yhteneväistä siinä mielessä, että aina nimetään työpaikkaohjaaja, sitten perehdytetään työpaikkaohjaaja niihin tavoitteisiin, mitä työpaikalla pitäisi tapahtua. Ja sitten apuna on myös tämmöinen ohjaan.fi-sivusto, missä niitä ammatillisia tutkintoja voidaan käydä sitten katsomassa, että mitä tehtäviä jo osaan ja mitä en osaa, niin sitten voidaan keskittyä niihin vaikka enemmän, mitä ei vielä osata. Ja sitten koulutussopimuksen ja oppisopimuksen eroavaisuudet. Eli nyt kannattaa muistaa se, että koulutussopimus sanana on sama kuin ennen vanhaan puhuttiin työharjoittelusta ja tehtiin sopimus työharjoittelusta, niin nyt puhutaan vaan koulutussopimuksesta. Ja se suurin ero tässä tulee siihen, mitä aikaisemmin joskus oli, että asioita opiskeltiin koulussa ja sitten mentiin työelämään harjoittelemaan niitä samoja asioita. Ja nyt tässä koulutussopimuksen taustalla on se, että opiskellaan perusasioita koulussa ja sitten mennään työelämään opiskelemaan jotain uutta siihen päälle, mitä työelämässä tehdään vaikka eri tavalla tai jossain tietyssä yrityksessä, miten niitä tehdään. Ja molemmissa siis hankitaan ja vahvistetaan sitä osaamista, mutta oppisopimus on sellainen, joka voidaan tehdä myös rekrytoitavalle henkilölle tai vaikka jo olemassa olevalle työntekijälle. Ja sitten keston suhteen on eroa vaan oikeastaan siinä, että oppisopimus aika usein voidaan tehdä koko tutkintoon. Jos tulee esimerkiksi uusi työntekijä ja hänellä on vaikka palkkatukioikeus, niin silloin me voidaan tehdä se siihen koko tutkintoon samalla kertaa. Mutta aina on mahdollista näissä molemmissa tehdä ihan vaikka tosi pienille osille tutkinnon osa tai tutkinnon osan osa tai pari osaa. Eli ne on täysin räätälöitävissä, millaisia kokonaisuuksia sinne työelämään tullaan tekemään. Ja sitten ehkä ne olennaisimmat erot, mitkä tulee, niin liittyy sitten näihin tämmöisiin työsuhteeseen, vakuutukseen, palkkaukseen ja sopimukseen. Eli kun ollaan koulutussopimuksella, niin ei olla työsuhteessa ja hän on silloin oppilaitoksen vakuutuksen piirissä. Hän ei saa palkkaa eikä korvauksia, mutta hänelle kuuluu opintotuki tai muu kaikki tämmöiset opintososiaaliset etuudet, millä hän opiskelee. Ja silloin sopimuksen allekirjoittaa työnantaja ja koulutuksen järjestäjä. Ja sitten taas kun puhutaan oppisopimuksesta, niin silloin opiskelija on työsuhteessa ja hän on työntekijä ja minimityöaika on määrätty 25 tuntia viikossa, jotta katsotaan, että sitä osaamista pystyy silloin siellä kehittämään. Ja kun on työsuhde, niin työnantaja vastaa vakuutuksista ja palkka määräytyy TESin mukaan ja sitten sopimuksen allekirjoittaa työnantaja, koulutuksen järjestäjä ja opiskelija. Ja sitten voi muistaa myös sen, että nyt piti sanoa vielä tuosta edellisestä, että kun hän on siellä palkkatöissä, niin silloin kun on oppilaitoksessa lähipäivä, niin silloin voidaan kuitenkin tai on mahdollisuus opintososiaalisiin etuuksiin niissä lähipäivissä, mikäli työnantaja ei maksa palkkaa niiltä päiviltä. Ja sitten hypätään siihen viimeiseen aiheeseen, eli se yhteistyö, mitä me toivotaan kovasti, että olisi matkalla kohti tällaista vastavuoroista kumppanuutta. Eli mä piirsin tähän tämmöiset vihreät pampulat ja se muistutti mun mielestä niin tämmöistä hymynaamaa, niin sitten mä tulin siitä kovin iloiseksi ja halusin tänne alas painottaa tätä yhteistä suunnittelua. Eli tämä meidän kumppanuus ja yhteistyö lähtee siitä, että meillä on ne tarpeet tiedossa. Meidän täytyy tietää, mitä te työnantajina tarvitsette ja sitten me tiedetään, mitä opiskelija tarvitsee. Ja tämä lähtee nyt tämä minun hymynaamani täältä vasemmalta ylhäältä. Eli ihan samalla tavalla kun opiskelija tulee meille kouluun, niin hänelle tehdään tämä henkilökohtaisen osaamisen kehittämisen suunnitelma, eli HOKS. Ja samalla tavalla hänen opintojaan henkilökohtaistetaan myös siellä työelämässä. Me käydään läpi urasuunnitelma ja opintopolku, mitä toiveita hänellä opintojen suhteen on. Meillä on myös mahdollisuus
väyläopintoihin ammattikorkeakouluun. Meillä on urheiluakatemia-opintopolku ja sitten meillä on kansainvälisyys- ja yrittäjyyspolku ja kestävän kehityksen polku. Eli nämä kaikki voidaan ottaa huomioon myös siinä, kun siirrytään työelämään oppimaan. Ja sitten siirrytään enemmän sinne oppimisympäristöihin, kun lähdetään kohti työpaikkoja, niin silloin meillä sitten taas mietitään sitä, että löydettäisiin ne oikeat työharjoittelijapaikat, mitkä kaikista eniten tukisi sen opiskelijan sitä urasuunnitelmaa. Ja siinä vaiheessa tullaan tähän tärkeäseen pallukkaan. Kaikki on toki tärkeitä, mutta koskaan ei voi viestiä varmaan liikaa. Eli meillä täytyy siinä vaiheessa olla työelämän kanssa semmoinen tosi tiivis ja luotettava yhteistyö, jossa me voidaan sitten keskustella ja tietää, että kenelle me soitetaan ja mitä kautta, ja jotta me saataisiin mätsättyä sitten ne parhaat mahdolliset kombinaatiot yhteen. Ja tosi tärkeää myös on se, että kun on palautekyselyitä tai muitakin, että myös työelämästä voidaan antaa palautetta joustavasti ja me voidaan siihen sitten vastata. Ja kun lähdetään eteenpäin, on löytynyt se hyvä paikka ja me ollaan löydetty ne oikeat tarpeet kohtaamaan toisiaan, niin sitten me mietitään se joustava sopimus, kuinka kauan se kestää ja onko se oppisopimus vai koulutussopimus. Ja sitten tapahtuu arjen ohjaustyötä tietenkin siellä työelämässä. Siinä tärkeässä täytyy muistaa, että se on nimenomaan ohjausyhteistyötä, eli se on työnantajan sekä oppilaitoksen yhteistä se ohjaus. Työnantaja määrittelee, että kuka on työpaikkaohjaaja, eli vastuussa siitä arjen ohjauksesta siellä työssä, ja työpaikkaohjaajan täytyy silloin tietää ne tavoitteet ja ammattitaitovaatimukset, mitä siellä ollaan tekemässä. Ja siihen hyvänä lisänä on sitten tämä työpaikkaohjaajakoulutus, minkä voi käydä. Se on ilmainen koulutus ja me niitä järjestetään tässä ympäri vuoden, niin silloin pääsee vähän sisämmälle siihen, että mitä siellä papereissa oikeasti lukee ja mistä on kyse. Ja aina on meillä apuna sitten siinä ohjauksessa opettaja, ammatillinen ohjaaja voi olla, ja sitten meillä on myös työelämäohjaaja, joka voi olla apuna sitten, jos tulee esimerkiksi jotain haasteita siellä työelämässä. Ja sitten kun ohjausta on tapahtunut, niin lopulta voidaan tunnistaa se, että opiskelija osaa, ja sitten voidaan tehdä suunnitelma siitä tulevasta näytöstä, mietitään mitkä ne on ne arviointikriteerit ja toteutetaan se näyttö, jolloin opiskelija on tavallaan saavuttanut ne tavoitteet ja saa siitä merkinnän sitten omaan todistukseensa. Tässä oli nämä 3 teemaa, eli erilaiset opiskelijat ja tavoitteet, joustavat sopimukset ja sitten tämä meidän kumppanuustoive. Ja meidän visio on ylpeitä ammattilaisia ja vahvaa elinvoimaa, ja me ollaan erittäin toiveikkain mielin siinä, että tämä hyvin ja pitkään jatkunut yhteistyö työelämän kanssa on todellakin menossa eteenpäin, että meillä on tosi hyviä yhteistyökumppanuuksia ja toivotaan, että saadaan niitä lisää, niin ollaan mukana tässä seudun vahvan elinvoiman kehittämisessä. Kiitos. Mä laitoin viimeiselle dialle vielä, saatte materiaalin jälkikäteen, niin täältä löytyy vielä meidän yhteistyö. Meillä voi jättää avoimen harjoittelupaikan tai vaikka yhteydenottopyynnön sitten, jos on mielessä vaikka joku paikka, minkä voisi meille ilmoittaa, niin tänne voi käydä klikkaamassa meidän nettisivuilta ja ilmoittaa sen avoimen paikan, niin me koitetaan sitten mätsäillä sieltä oikeita henkilöitä. Mun työparina tällä hetkellä tätä tekee Tuula Vuorenpää, varmasti tosi monille jo tuttu henkilö, niin ihan varmasti löydetään hyviä tekijöitä. Kiitos. Kiitos Hanna. Ja otakas hetki pieni, anteeksi, tässä tuli pieni, lähti johto irti. No niin, hyvää huomenta munkin puolesta täältä Fykin live-studiolta, ja tosiaan muistuttaisin tuossa sivussa, Henkka laittoi tuolta mentikyselyä tuosta koulutussopimuksen ja oppisopimuksen erosta, ja onko se meille kaikille tuttu asia. Niin käykääpä vastaamassa vielä, niin Henkka saa tuolta sitten meille tulokset esiteltyä, ja palataan siihen asiaan ihan hetken kuluttua.
Joo, mitään kysymyksiä ei näytä nyt tällä hetkellä olevan, mutta jos teillä tulee sieltä yleisöltä, niin laittakaapa vaan ääntä päälle ja huudelkaa. No niin, nyt meillä rupeaa näkymään jo tuloksia täältä. Eli koulutussopimuksen ja oppisopimuksen eroista, niin vastanneista tällä hetkellä kukaan ei vastaa, että olisi ihan täysin vieras asia nämä, ja 7 vastaa, että tietää, mikä näiden ero on, ja 3 luulen tietäväni. Eli tämä on ihan hyvä tällaista infopläjäystä ottaa tähän väliin, ja tämän tyyppisiä infoja varmaan jatkossakin tullaan lisäämään, jotta tämä koulutussopimuksen ja oppisopimuksen ero ja ylipäätään oppisopimuksen helppous tänä päivänä niin tulisi kaikkien tietoon ja sen kautta mahdollisuudet. Kiitoksia kaikille vastanneille. Jatketaan ohjelmaa. Joo, meillä olisi tässä seuraavaksi sitten vuorossa Johanna Salmi, ja oletko siellä jo valmiina linjoilla ottamaan oman esityksesi esille? Joo, huomenta vaan kaikille. Täällä ollaan. Hyvä. Kaappaappa sä sitten näkymät siitä, niin jatketaan eteenpäin. Ja sulla on nyt ihan hyvin aikaa siinä, että voit keskustellenkin käydä sitä läpi, jos tuolta linjoilta esimerkiksi sellaiset yritykset tai yrittäjät, jotka on käyttänyt teidän tai Fine-palveluita, niin voi vaikka sitten ehkä sieltä kommentoidakin jotain. Ole hyvä. Joo, kyllä. Mä vielä tästä tämän esitykseni kaivan esiin ja laitetaanpas toi koko ruutu sitten näkyville, jos se tästä suostuu. Noin. Ja joo, tosiaan huomenta vaan munkin puolestani. Ja mulla on nyt tässä siis aiheessa erityisesti opiskelijaharjoittelu siitä näkökulmasta, että katsotaan tätä meidän HAMKin Forssan yksikköä, ja siellä meillä on 2 koulutusta, biotalouteen liittyvä tieto- ja viestintätekniikan koulutus ja sitten myöskin tämmöinen kansainvälinen englanninkielinen bioeconomy engineering koulutus, joissa minä sitten toimin sekä lehtorina että harjoitteluvastaavana. Ja mulla on itsellä pitkä tausta yrityselämän puolelta, ja HAMKissa on ollut kohta 10 vuotta, että on tullut ensin tekemään hankkeita ja projekteja ja sitten siirtynyt tänne opetuksen puolelle vahvemmin. Ja sitten kun saan vielä vaihdettua slaidia, niin nyt hypättiin ihan reilusti. Näköjään. Joo. Eli HAMK on varmaan kaikille tuttu, mutta tässä näkyy tätä meidän koulutustarjontaa, ja sitähän löytyy monenlaista erinäköisiä koulutusohjelmia niin AMK-tasolla kuin sitten myöskin pidemmälle menevää ylempää ammattikorkeakoulututkintoa, ja sitten meillä on vielä toi ammatillinen opettajakorkeakoulu. Ja nyt tosiaan keskitytään tähän suomenkieliseen biotalouden insinööri AMK-koulutukseen, ja sitten katsotaan myöskin tämän englanninkielisen bioeconomy engineering koulutuksen näkökulmasta. 2017 vuoden alussa tai syksyllähän meillä käynnistyi tämä bioinssikoulutus, eli nyt on saatu jo keväällä ensimmäisiä opiskelijoita sieltä valmistumaan, ja sitten täällä englanninkielisessä kansainvälisessä koulutuksessa ensimmäinen ryhmä aloitti tammikuussa, eli siellä ollaan nyt vielä alkutekijöissä. Toinen ryhmä tuli tässä meille heti syksyllä, että nyt ollaan tietysti menty etäopetuksessa, ja joitakin opiskelijoita on sitten jo Suomeenkin päässyt. Nyt toivotaan, että ensi vuoden puolella sitten olisi jo koko ryhmä täällä Suomessa. Opinnot tosiaan siellä HAMKin Forssan kampuksella, ja kokonaisuudestaan puhutaan tämmöistä 240 opintopisteestä. Suomenkieliset tosiaan tutkintonimikkeellä insinööri AMK ja
englanninkieliset sitten tulevat olemaan Bachelor of Engineering. Ja meillä tämä opetus on hyvin tämmöistä laaja-alaista ja poikitieteellistä näissä koulutusohjelmissa. Eli siellä tulee ensinnäkin jo heti alkuvaiheessa opiskelijat perehtyy bio- ja kiertotalouteen, ja tieto- ja viestintätekniikka tietysti jo tuossa koulutuksen nimessäkin näkyy, ja on tietysti se semmoinen vahva punainen lanka siellä läpi koko koulutuksen. Ja opiskelijan, jos ajatellaan sitä tulevaisuutta, niin he tulisivat olemaan tämmöisiä yhteiskunnan ja elinkeinoelämän digitalisoitumiseen erikoistuneita ja myöskin sitten vahva osaaminen tuosta resurssiviisauden ja kestävän kehityksen edistämisestä tietotekniikan keinoin sitten siellä yritysmaailmassa ja erinäköisissä organisaatioissa. Todennäköisesti myöskin osa voi sitten ryhtyä ihan itsekin yrittäjiksi. Jos mietitään vähän syvemmälle sitä osaamista, mitä meidän opiskelijoille näissä opinnoissa tulee, niin tuote- ja palvelukehitys on siellä vahvasti mukana. Myöskin erilaisia luovia menetelmiä innovaatioista lähtien sitten eteenpäin. Video- ja sisällötuotanto on vahvana mukana. Ja sitten datan analysointi ja visualisointi. Näitä tulee jo tässä ihan ensimmäisen vuoden aikana. Toisena vuonna sitten lähdetään syvemmälle siihen teknologiaan, esineiden internettiä, eli erilaisia älykkäitä anturiratkaisuja. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa vielä tulee sitten muun muassa mobiilisovellusten suunnittelua ja toteutusta ja 3D-osaamista tulostamisen ja suunnittelun näkökulmasta myöskin, ja sitten logistiikkaa ja paikkatietoa. Ja pyritään siihen, että kun näitä aiheita opiskellaan, niin se bio- ja kiertotalous siellä sitten kulkee mukana vahvasti. Jos yleensä puhutaan HAMKin koulutuksesta, niin meillä on vahva tavoite siihen, että tämä koulutus on työelämälähtöistä, ja sen takia halutaankin erityisesti nyt yritysten kanssa sitä yhteistyötä tehdä, ja niin kuin tuossa Hannankin puheenvuorossa taisi äsken olla, niin halutaan niitä kumppaneita myöskin sinne suunnittelunkin puolelle, että tiedetään, että mitä yritykset haluaa ja tarvitsee, että me voidaan sitten siihen mahdollisimman hyvin sitten näissä opinnoissa vastata. Ja sitten nämä työelämäprojektit on meille erittäin tärkeitä. Eli ne on noissa opinnoissa semmoinen, minkä kautta opiskelijat sit oikeasti pääsee niitä käytännön asioita tekemään ja soveltamaan sitä oppimaansa. Et ne voi olla pieniä tai isoja. Esimerkiksi toisena vuonna meillä on sitten jopa semmoiset puolen vuoden mittaiset projektit opinnoissa. Ja sitten tietysti myös opinnäytetöissä niin toimeksiantaja on yritykset ja alueelliset organisaatiot. Sitten me tosiaan opiskellaan moduuleissa, eli ne on semmoisia 8 viikon mittaisia ja 15 opintopisteen laajuisia nämä moduulit. Ja ne jakautuu sitten ydinosaamiseen, mikä tapahtuu 2 ensimmäisenä vuonna, ja sitten profiloivaa osaamista sen päälle, eli opiskelija sitten miettii, että mihin hän erityisesti haluaa suuntautua ja valitsee sitten sinne loppupäähän opintoja niitä kokonaisuuksia, mitkä sitten tukee tätä. Ja erityisesti näissä moduuleissa nyt sitten mielellään tehdään niitä työelämäprojekteja, mutta jos katsotaan nyt tätä harjoittelua, niin harjoittelu on meillä noinkin iso kuin 30 opintopistettä siitä 240 opintopisteestä, ja se tarkoittaa noin 23 viikkoa työtä. Ja sen pitäisi nyt sitten edistää sen opiskelijan ammattitaitoa. Eli sitten jos ajatellaan niin kuin tätä alkupäätä, niin
alkupäätä opinnoissa niitä perusopintoja, niin siellä se voi olla sitten vielä ihan perustyötä, mutta sitten mitä pidemmälle mennään, niin tietysti sen harjoittelu mielellään sitten tukisi niitä opintoja ja siellä opittavia asioita. Ja sitten tämä harjoittelu voi olla niin kuin eri kohdissa lukuvuotta, että aika monethan suorittaa sen tietysti kesällä, silloin kun on opinnoista sitten vapaata, mutta sitä voi tehdä myös muina aikoina, iltaisin, viikonloppuisin tai vaikka päiväsaikaan sitten opintojen ohessa. Ja työ voi olla osa- tai määräaikaista, eli sillä ei sinänsä ole merkitystä, ja se voidaan tehdä tämä harjoittelu pienemmissä pätkissä tai sitten isommissa kokonaisuuksissa. Tietysti opiskelijan on hyvä yrityksen kanssa tehdä se työsopimus, mutta meillä joka tapauksessa pyritään siihen, että tehdään aina tämmöinen harjoittelusopimus, mihin sitten yhdessä työnantajan kanssa opiskelija määrittelee sen, että mitä se työ sisältää ja minkälaisia asioita hän siellä tekee, miettii, mitä hän tulee siinä oppimaan, eli minkälaiset ne tavoitteet sille harjoittelulle sitten on. Ja mikäli semmoista varsinaista työsopimusta ei yrittäjän kanssa tehdä, jos kyseessä on esimerkiksi täysin palkaton harjoittelu, niin joka tapauksessa harjoittelusopimus HAMKin kanssa sitten tehdään. Eli sitä kautta on vakuutukset opiskelijalla voimassa. Tosiaan tuossa jo sanoin, että ammattitaitoa edistävää työtä tämän työn pitäisi olla. Ja osa voi olla ihan tämmöisiä perustehtäviä, tehdastyötä tai asiakaspalvelutehtäviä tai jotain aputehtäviä, mutta sitten osa siitä harjoittelusta pitäisi olla tämmöistä vähän enemmän kehittävää, eli jotain suunnittelukehittämistehtäviä tai sitten vaikkapa esimiestyötä. Ja nyt sitten tässä astuu ne yritykset kuvaan, että pääasiassa opiskelijat etsii työpaikkoja itse. Tietysti tarvitaan apua siihen, että mistä niitä yrityksiä löytää ja ketä siellä kannattaa kontaktoida. Ja osa opiskelijoista on niin rohkeita, että rohkenee soitella ja mennä vaikka käymään yrityksiin, mutta ajoittain sitten se tuki on tarpeen. Ja myös meille henkilökunnalle, että mäkin itse asustelen täällä Tampereen seudulla, että tietysti ne kontaktit niin kuin Forssan suuntaan, niin niissä on varmasti kehitettävää ja onkin hieno päästä tähänkin tilaisuuteen mukaan, että tullaan tutummiksi ja on sitten helpompi olla yhteyksissä tänne meille HAMKinkin suuntaan. Mutta tosiaan niin joskus opiskelijalla voi olla hyvinkin vaikeaa se kontaktien ottaminen ja silloin se helpommin ehkä lähtee siitäkin liikkeelle, että yritys vaikka meille tarjoaa, että olisi nyt jotain tehtävää siellä tulossa ja jonkunnäköinen harjoittelu siitä voitaisiin rakentaa ja sitten lähdetään tarjoamaan sitä opiskelijoille. No tähän mä olen listannut joitakin asioita, mitä esimerkiksi viime kesänä pääosin opiskelijat on sitten harjoittelussa tehneet, että hyvin monenlaisia tehtäviä. Siellä on niin kuin analysointia, testausta, on sitä teknologista kehittämistä ja ohjelmointia, logistiikkaa, sitten hyvinvoinnin seurantaa lehmiltä ja videotuotantoa ja automaation valvontaa, assistentin tehtäviä, eli hyvin monipuolisia tehtäviä juuri jos ajatellaan sitä, että meillä on tämä tutkinto aika tämmöinen poikkitieteellinen, sitä pohjaa on sitten toimia hyvin monellakin alalla. Eli siinä mielessä kannattaa ihan rohkeasti olla yhteydessä. No sitten jos ajatellaan vielä sitä tarpeita ja hyötyä ensinnäkin opiskelijan näkökulmista, niin tuossa jo vähän viittasinkin siihen, että opiskelijat tarvii sitä tietoa paikallisista yrityksistä, jotta on sitten helpompi lähteä hakemaan sitä harjoittelu- tai opinnäytetyöpaikkaa, joka liittyisi erityisesti siihen omaan kiinnostuksen alaan tai suuntaukseen.
Ja sitten siellä harjoittelussa työpaikalla opiskelija pääsee sitten soveltamaan ja syventämään sitä oppimaansa, mitä tuolla eri moduuleissa onkin sitten tullut vastaan. Ja toi on myös tärkeää, että pääsee oppimaan siitä sen yrityksen toimialasta ja eri toimintatavoista ja käytössä olevasta teknologiasta ja sitten käytännön työtehtävistä. Ja tuossa nyt tuli mieleen, että tuolta osaamisista taisi puuttua tämmöiset ihan geneeriset taidot, että meillähän opiskelijat lähestulkoon niin kuin opintojen alusta asti toimii tiimeissä ja tekee tiimityötä ja siinä opitaan jo niitä projektihallintataitoja ja sosiaalisia taitoja ja sellaisia geneerisiä taitoja, mitkä siellä työpaikallakin on sitten tarpeen ja niitäkin on hyvä päästä siellä sitten oppimaan. No sitten yrityksen kannalta, jos mietitään, niin teillä on sitten mahdollisuus saada opiskelijalta sitä viimeisintä teknologista osaamista sekä sitten bio- ja kiertotalouden osaamista. Ja sillä lailla täydentää sitten niitä omia osaajatiimejänne. Ja sitten meidän opiskelijoista on hyvä kasvattaa sitten näitä tulevia vahvoja vakityöntekijöitä sinne oman yrityksen nyky- ja tuleviin tarpeisiin. Et kun sinne pääsee sinne yritykseen sisälle, niin sitä kautta sitten on niin kuin vahvempi innostus ja kiinnostuskin sitten yritystä kohtaan ja ehkä sitoutuu sitten pidemmälläkin tähtäimellä tukemaan niitä yrityksen tavoitteita. No, tässä oli oikeastaan se, mitä halusin tuosta meidän koulutuksista ja erityisesti harjoitteluasioista sanoa. Jos sitten kiinnostaa seurata meidän bioinssien kuulumisia, niin löytyy Facebook- ja Instagram-kanavat ja myöskin YouTubesta voi meitä lähteä seuraamaan. Saatte tämän esityksen myöskin jälkikäteen, niin täältä voi sitten käydä tarttumassa noihin meidän osoitteisiin. Ja tässä vielä lopuksi mun yhteystiedot, eli sieltä löytyy sähköpostiosoitetta ja puhelinnumeroa ja sitten noita HAMKin eri kanavia ja laitoin tähän myöskin sitten nämä meidän koulutuksen viralliset sivutkin vielä, eli niitä voi sitten sieltä käydä kurkkimassa. Mutta tässä oli tämä mun osuuteni ja nyt mä antaisin sitten puheenvuoron meidän opiskelijalle, eli täällä on Anne Räsänen mukana ja Anne voisi vielä jatkaa tästä opiskelijapuheenvuorolla, niin sen jälkeen voidaan vaikka muutama kysymyskin tai kommentti ottaa. Kiitoksia mun puolesta. Kiitos. Jatkanko tästä heti? Joo, ole hyvä, Anne, voit jatkaa suoraan. Kiva, että pääsit paikalle ja hyvä, että saadaan vähän itse opiskelijoiltakin tähän näkökulmaan. Ole hyvä. Kiitos. Nyt pitäisi näkyä mun esitys. Joo, tuli näkyviin, laitat vaan esitysmuotoon. Nyt on hyvä. Kiitos. Joo, no niin. Hyvää huomenta vaan toivottelee täällä meidän bioinssien tämmöinen maskotti B.Inssi. Me ollaan kehitelty tuossa koulutusohjelman markkinointitiimissä tämmöistä B.Inssiä, joka seikkailee sitten muun muassa Instagramissa. Myöhemmin mulla on tuolla tiedot sitten, jos haluaa seurata B.Inssiä. Ja mä oon siis toisen vuoden biotalousinsinööriopiskelija, opiskelen monimuotona ja alan vaihtaja. Mulla on työkokemus tuolta ravintola-alalta ja koulutus myös. Ja lähdin sitten opiskelemaan biotalousinsinööriksi sen takia, että tieto- ja viestintätekniikkaa tarvitsee jo kaikisella alalla nykyisin. Ja minua pyydettiin tänne kertomaan opiskelijoiden näkökulmaa nyt tästä harjoittelupaikoista, toiveista, harjoittelupaikkoihin liittyen ja niiden harjoittelupaikkojen etsimisestä ja myöskin, että missä yritykset vois meitä opiskelijoita sitten tavata.
No, bioinssi-opiskelijoita on tosiaan noita monimuoto-opiskelijoita ja päiväopiskelijoita, ja monimuoto-opiskelijathan tulee sitten vähän joka puolelta Suomea, mutta suurin osa, mitä mä tiedän, niin on Tampere, Helsinki, Turku, Lahti säteeltä. Ja siellä porukassa on geologia ja sairaanhoitajaa, tradenomia, ICT-ammattilaista, restonomia, niin kuin mä. Että erilaisilta aloilta osaamista löytyy tosi paljon. Ja suurimmalla osallahan on se harjoittelun semmoinen perusosa jo suoritettuna. Että varsinkin monimuoto-opiskelijat toivoo niiltä harjoittelupaikoilta just semmoista enemmän asiantuntijatyötä, tutkimusta, mitä toi Johannakin tuossa puheli. Ja esimerkiksi mun tiimikaveri Anni Pötry teki viime kesänä sellaista projektia. Hänellä on koko harjoittelu hyväksi luettuna, mutta opiskelijat voi tehdä myös erilaisia projekteja. Hän teki sitten Voima Corporationille sellaista tuotannon sivuvirtoihin liittyvää tutkimusta, että kuinka niitä sivuvirtoja voisi hyödyntää sitten tehokkaammin. Ja sitten noin monimuoto-opiskelijat on toivonut myös yritysekskursioita. Olisi tosi mielenkiintoista päästä tutustumaan erilaisiin yrityksiin, varsinkin biotalouden tai sitten tieto- ja viestintätekniikkaa tekeviin yrityksiin. Ja myös sitä kautta saattaisi tulla sitten yrityksille harjoittelijoita. Ja päiväopiskelijat on yleensä alle 30-vuotiaita ja asuu siinä Forssan lähistöllä. Suurin osa on aktiivisia somen käyttäjiä, eli LinkedIn on semmoinen paikka ainakin, missä ihmiset tuntuu löytävän noita harjoittelupaikkoja. Ja sitten noille nuorilla varsinkin Instagram on tosi tärkeä kanava. Sitten nuo yhteistyöprojektit, mitä me tehdään koululta, ne on tosi mielenkiintoisia ja sieltä tulee myöskin paikkoja sitten, mitä kautta varmaan harjoittelijatkin löytää sitten yrityksiä. Et suosittelen niille, jotka ei vielä tee HAMKin kanssa yhteistyötä, niin jos vaan on resursseja vähän ohjata, niin ne on ollut tosi opettavaisia ja mielenkiintoisia. Ja Fresh-tapahtumahan on sitten taas ensi keväänä, jossa on paljon erilaisia startup-yrityksiä ja opiskelijoita ja yhteistyötä, että kannattaa seurata sitäkin tapahtumaa ja poiketa, jos haluaa löytää vaikkapa uusia työntekijöitä tai harjoittelijoita. Ja nuo tehtävät on ollut tosi erilaisia. Haavisto Jussi esimerkiksi oli mainossatamassa, eli voi olla myös tämmöistä markkinointiin liittyvää työtä. Ja se, mitä mä nyt olen huomannut, niin bioinssejä yhdistää se kiinnostus tietenkin tietotekniikkaa ja halu tehdä merkityksellistä työtä. Ja lisäksi insseille tuntuu olevan vähän ominaista semmoinen introverttiys, eli ehkä, ja silti löytyy tosi kovia tekijöitä, että sitten voi olla hyödyllistä ottaa yhteyttä esimerkiksi Johanna Salmiaan, joka sitten voi kertoa tämmöisistä mahdollisuuksista, jos kaikki, varsinkaan nuoremmat, ei omatoimisesti oikein sitten uskalla lähteä hakemaan niitä harjoittelupaikkoja. Ja tässä on muutama kuva, yksi esimerkki mun viime kesän tällaisesta harjoitteluprojektista. Mä tein Mustialan tutkimus- ja opetusmaatilalle tämmöistä lämpösummalaskentaa. Täällä on kuvassa tämä pömpeli, niin on toi lämpömittari, se mittaa ilman lämpötilaa, josta se data tallentuu sitten semmoiseen FarmiAisti-nimiseen palveluun. Ja sieltä pystyy lataamaan tiedot. Tässä yhdistyy nyt sitten toi IoT ja data-analytiikka. Mä tein siitä datasta sitten sellaista lämpösummakäyrää ja sitten erilaisia keskiarvoja laskeskelin. Tuossa on kuva, kun mä kaivan tuonne peltoon tuommoista Peltovahti-nimistä mittaria, mikä mittaa sitten myöskin maaperän
erilaisia olosuhteita. Ja sitten seuraavaksi mä oonkin menossa harjoitteluun. Täällä oli näköjään porukkaa myös FM Houselta. Eli mä aloitan siellä nyt sitten maanantaina ja teen suunnilleen 2 päivää viikossa sitten siellä. Ja olen kiitollinen tästä harjoittelupaikasta. Terveisiä vaan sinne. Ja oli ihanaa, että mä sain itse paljon toivoa, että mitä se harjoittelu voisi pitää sisällään. Ja lopuksi sitten vielä yhteystietoja. Oikealla puolella on siellä p.insin yhteystiedot. Eli Instasta löytyy p.insin omat sivut ja lisäksi myös Biotalous-insien sivut Facebookissa ja YouTubeenkin on tarkoitus tehdä sitten taas uutta materiaalia. Kiitoksia. Tässä olisi opiskelijan näkökulmaa. Jos haluaa kysyä siis jotain. Niin... Todella mielenkiintoinen juttu. Suuri kiitos sulle. Aina itse tekijöiden näkökulmat on tosi kiinnostavia, että erittäin hyvä juttu. Ja tosiaan niin tuossa kun Johanna aikaisemmin sanoi, että materiaalit tulee jakoon, niin näitä tosiaan saadaan jaettua meidän uutiskirjeen kautta ja sitten myös tämä tallennehan on myöhemmin katsottavissa heille, ketkä ei nyt päässyt paikalle. Mutta otatko sä, Riikka, tuon Menti-jutun, Henri voisi laittaa sen sieltä jakoon. Joo, tervehdys taas täältä Hykin live-studiolta. Eli Mentissä kyseltiin oppilaitosyhteistyöstä ja Henri saa varmaan ihan just tulokset meille näkyviin. Eli meillä oli nyt tämä toinen Mentti oli kysymyspatteristossa sellainen, että oletko tehnyt tai aiotko tehdä oppilaitosyhteistyötä. Ja nyt täällä on seuraavissa aiheista, eli opiskelijaprojekteja, harjoittelujaksoja, opinnäytetöitä ja ekskursioita. Ja nyt täällä jakauma näyttää siltä, että eniten on harjoittelujaksoja, mikä on tosi hieno asia meidän seudun opiskelijoiden kannalta. Ja varmasti opiskelijat tietenkin tulee muualtakin kuin meidän seudulta, mutta tämä kertoo myös hyvin siitä, että oppilaitosyhteistyö sujuu hyvin ja opiskelijaprojektejakin tehdään ja opinnäytetöitä saadaan myöskin siellä sitten tehdä ihan aidossa ympäristössä. Kiitos kaikille vastanneille. Jatketaan. Joo, tämä oli siis todella hyvä juttu ja niin sieltä FM Houselta Maria Jokiselta terveisiä, että molempia oppilaitoksia voi näihin suositella kyllä yhteistyöhön, että sehän on iso haaste, että yritykset saa osaavia työntekijöitä ja ihan yhtä lailla yrityksillä on vastuu siinä, että me sitten niitä mahdollisuuksia luodaan nuorille ja uudelleen oppijoille ja jatkuvan oppimisen opiskelijoille, että saadaan osaavaa työvoimaa. Että äärimmäisen tärkeää, että me saadaan yritykset aktivoitumaan myös siihen yhteydenpitoon, että tuossa aikaisemmin kun on keskusteltu, niin jonkin verran on tullut sitä semmoista vähän perinteistä näkökulmaa, että no jos ei se työharjoittelija itse tänne löydä, niin eipä sitten tarvitse tullakaan, että kyllä meiltä vaaditaan vähän sellaista niin kuin uutta markkinointia myös sieltä yrityksiltä, että yritykset pysyy, meidän pitää myydä ikään kuin itsemme myös näille nuorille ja opiskelijoille, että meille halutaan tulla. Ja toi LinkedIn juttu on tosi tärkeä kanava, että itsellekin on tullut tosi paljon hamkilaisia sinne verkostoitumaan ja se on semmoinen, missä niin kun on mahdollisuus löytää niitä uusia kanavia, mutta että toivotaan, että yritykset tähän lähtee aktiivisesti mukaan ja saadaan yhteistyötä kasvatettua, että nyt pidetään ainakin tämmöistä tiedotuskampanjaa aktiivisesti esillä, että näitä yleensäkin ymmärretään, että mitä kaikkea nämä sisältää. Ja nuo ekskursiot sekä niin kuin tuonne FINE ja mun mielestä HAMKin puolelle on myös tärkeää, että pystyttäisiin järjestämään ainakin sitten, kun taas koronan puolesta on mahdollista tulla vierailuille, niin saadaan opiskelijoita näkemään sitä yrityksissä tehtävää työtä. Mutta tällä hetkellä meillä ei nyt sit näyttäisi olevan siellä mitään muuta kuin kovasti kiitoksia ja vähän terveisiä tuolla chattipuolella, eli mitään
Puheenvuoroja ei ole tulossa, mutta kaikille puhujille iso kiitos ja erityisesti Anne, tosi hienoa, että tulit kertomaan opiskelijan näkökulmasta näistä asioista, että ensi kerralla varmaan yritetään sitten vielä saada myös yrittäjiä vähän kertomaan, kun tullaan palaamaan tähän opiskelija-aihepiiriin. Kiitos, oli tosi kiva käydä täällä. Ja sitten sellaista vielä piti sanoa, mä puhuin vain introverteista insinööreistä, mutta sehän ei pidä täysin paikkaansa, niin kuin tuo Johannakin tuolla laittoi, että osa on todella aktiivisia, mikä pitää paikkaansa. Kyllä. Joo, aina mahtuu moneen junaan meitä, että kyllähän kaikenlaista on, mutta äkkiä mielletään kyllä tuo tietotekninen puoli sellaiseksi vähän sisäänpäin kääntyväksi touhuksi, mutta että se on hyvä muistaa, että meillä on myös erilaisia kanavia siihen, että miten sitä keskustelua sitten käydään. Mutta tällä erää hei, kiitos kaikille tästä aamukahvituokiosta niin puhujille kuin osallistujille ja palataan sitten tosiaan 4.12. siihen seuraavaan aamukahviin, joten näkemisiin silloin. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Moi moi. Kiitoksia. Moi moi. Kiitos, hei.